Kiitos Herralle, että se on aika hyvä ja pystytään rukoilemaan, että Herra aukaisee näitä porttia päästä meidän Suomeen. On pistänyt kaikenlaisia vastustuksia eteen, ettei voi niin kuin lentää ilman, jos et ottanut kovempi niitä läksini, niin myrkkyjä pistää sun ruumiiseen ja kaikkia tällaisia esteitä yritetään pistää, että kaikki sidotaan, ettei pääse mihinkään menemään, mutta siltikin ei mitään pysäytä meidän tulevan Suomeen, kun YouTuben kautta tullaan. Halleluja! Että saan tulla teidän kotiin ja saamme kiittää Herraa, että rukoillaanpas, että Jumala aukeaa nämä ovet ja ottaa nämä esteet pois tieltä tässä maailmassa, kun yrittää sillä lailla saada pakolla pistää ihmiset sellaiseen olosuhteen, että ne ottaa tämän pistoksen niiden ruumiseen. Ja meidän täytyy rukoilla sitä vastaan, että ei se ole hyvä. Ja että kaikki tuo esiin nämä totuudet, mitä on peitetty ympäri maailmaa. Halleluja.